Mä en tiedä enää, mitä pitäisi ajatella. Mä ymmärrän. Mut ehkä kaikki on vaan Katariinan mielikuvituksen tuotetta. Tosin Miikalla oli kyllä niin paljon ylitöitä, että vähemmästäkin Katariina alkoi miettiä, mikä todellinen syy niihin oli. Niinpä tietysti. Mut hei, ehkä Miika on muuttunut mies nykyään. Suohan se ei ole pettänyt. No ei ainakaan vielä. Miika. Vasta vaan. Tuskin sillä mitään huonoja uutisia on. Moi, oot sä jo tulossa? Ikävä kyllä, mä joudun jäämään ylitöihin. Yksi kollega on taas sairastunut, eikä sen tilalle saada ketään. Kai sä ymmärrät. Ymmärrän hyvin. Erittäin hyvin. Tämmöstä tää lääkärin oleminen välillä on. Pakko venyä vähän joka suuntaan. Ilmeisesti. Nyt täytyy mennä. Nähdään myöhemmin. Ylitöitä. Älä näytä tommoselta. Ehkä se on ihan totta. Tai sitten ei. Kuka täällä ei tiedä, että tää pitää olla aina lukossa? Esimerkiksi minä. Niin, nyt sinne ei pääse hiirikään. Moi Jenni. Mites vakoiluhommat sujuu? Huonosti. Mä jäin jumiin. Mitä? Mihin? Varastoon. Mä menin Miikaa piiloon ja joku laittoi oven lukkoon. No, murra se lukko. Ei onnistu. Tarvii työkaluja. Siis mitä? Etkö sä ottanut mukaan jokaisen salapoliisin perustarvikkeita? Sorkkarautaa ja taskulamppua? Älä viitti. Mä haluun täältä pois. No, huuda apua. No, mitä jos joku tulee? Mitä mä sitten selitän? Oota, ovikello soi. Ehkä mä vaan sitten odotan täällä. Se on Miika. Miika? Mitä se siellä tekee? Sen piti olla ylitöissä. No, mistä minä tiedän? Sano sille, että mä menin Eikö joo, nyt mä tiedän. Jenni, hei, rauhoitu. Mä hoitelen Miikan. Kiitos, Sara. Sä oot enkeli. Mitäs sä täällä? Mä kuvittelin, että sä oot ylitöissä. Niin mä olinkin, mutta niiden uusien potilaiden korvatulehdukset ja reseptien uusimista olikin nopeasti hoidettu. Tulin kysymään, josko Jenni huvittaisi vielä lähteä illalliselle. Kuule, Jenni lähti kaupungille, kun sä ajattelit, että sul menee niin myöhään. Ai jaha. No, jos mä sitten nautinkin illalliseksi aina yhtä maukkaa mikroeineksen. Mut hei, jää ihmeessä odottamaan. Mä luulen, että Jenni tulee ihan kohta ja ilahtuu, kun löytää sut täältä. Mä tarjoan sulle lasillisen viiniä. Se rentouttaa raskaan työpäivän jälkeen. Sait yli puhuttua. Tukholmaan asti, kun se lähti ostoksille, vai miten kauan se niitä kauppoja oikein kiertää? Ihmeen kauan sillä kyllä kestää. Se vastaa mun puheluihin. Mä en ymmärrä nyt yhtään. Jos totta puhutaan, niin Jenni taisi vähän möksähtää niistä sun ylitöistä. No miten se nyt niistä voi suuttua? Eihän mä niille mitään voi. No mä yritin selittää sille, kuinka vaativaa sun duunis on. Niin no, lääkärin kanssa seurustelu vaatii kärsivällisyyttä. Ja onkohan Jennillä sitä? Niin, no siis meidän piti sopia se eilinen riita tänään, eli kyllä Jennillä nyt tavallaan onkin oikeus hermostua. Mutta ehkä Jenni on mustasukkaisuuteen taipuvainen. Se voi käydä aika raskaaksi pitemmän päälle, niin kuin sä tiedät. Hei, mä
Taidankin nyt lähteä. Täytyy jutella Jannin kanssa kunnolla sitten, kun se tulee. Olisit nyt juonut lasillisesti tyhjäksi. Ei mulla nyt sittenkään oikein maistu. Kiitoksia vaan. Huomenta. Huomenta. Onks Jenni jo hereillä? Kuule, Jenni ei tullut yöksi ollenkaan kotiin. Eikä se vieläkään vastaa mun puheluihin. Ja nyt mä alan todella huolestua. Hei, nyt rauhoitut ja juot mun kanssa kahvit. Niin, mitä jos Jennille on sattunut jotain? No nyt sun mielikuvitus laukkaa vähän liian lujaa. Korkeintaan sillä on luottokortti katkenut liiasta vinguttamisesta. No, tuski Jennikään nyt yötä myötä shoppaa. Mihin se on voinut mennä? No todennäköisesti se nukkuu ruususen unta jossain hotellissa. Se on tainnut suuttua sulle ihan kunnolla. Osoittaa nyt vähän mieltää. Niinkö sä luulet? No aika kiukkusena se täältä lähti. Nyt se nauttii, kun se tietää, miten sä kärsit. Mä kuvittelin, että Jenni on aikuinen ihminen. No kuule, aikuisetkin osaa olla välillä aika lapsellisia. No joo, mutta tää on nyt ihan naurettavaa. Mitä mä nyt oikein teen? Juot mun kanssa kahvit. Ja sit oot niinku mitään ei ois tapahtunutkaan. Ai siis, et mä en niinku kyselis tai kommentois millään tavalla tätä Jennin katoamista. Sit kun se tulee kotiin. Niin. Kuuntelet ensin, että minkälaisen selityksen se antaa sulle. No, entä jos Jenni ei sano mitään? No, sekin kertoo ihmisestä aika paljon. Sä olet. Ja mitä sä täällä tulin hakemaan puhdasta takkia. Joo. Ja sitten toi ovi meni takalukkoon. Ei tässä sen kummempaa. Miten sä pääsit tänne sisään? Hoitaja päästi mut, mutta mun täytyy nyt rientää töihin. Niin, mikä sun nimi olikaan? Palovaara. Lääkäri Palovaara. Sairaanhoitaja Moilanen. Oot sä uusi täällä? Joo. Keikka lääkäri. Mainiota. Mulla on tuolla kiireinen tapaus. Sä voit varmaan hoitaa se. Tuu, mä näytän sulle. Miten sen lääkärin kutsuminen paikalle voi kestää näin kauan? No ei tää nyt ole niin vakavaa. Tää käsi tuntuu jo ihan hyvältä. No on kietunut on sitenkin niin tiukalle, että sul menee kohta tunto. No toi nyt kyllä ei lohduttanut yhtään. Anteeksi. Ammattilaisia ne tietysti täällä on, mutta mä tarkoitan vaan, että maalikokin näkee, että tuo haava täytyy omella mahdollisimman pian. Onko sulla jääkkökorsus rokotusvoimassa? Ei ole aavistusta. Se täytyy varmaan ottaa varmuudeksi. Mikä on? Maailma vaan väittää. Pitäisikö sun olla vähän makua? Ehkä. Olisi nyt antanut edes kipulääkettä. Mutta nyt ihan rauhallisesti. Pelkäätkö sä, että mä saan taas paniikkikohtauksen? En tietenkään. Mutta jos lääkäri kohtuu, niin mä saan. Mitäs täällä voidaan? No, miltäs näyttää? Jarkko ei pysy enää pystyssä. Mä pahoittelen, että jouduitte odottamaan. Tässä on lääkäri Palovaara. Missä? Tässä. Jenni. Mitäs ihmettä sä täällä teet? Te olettekin ilmeisesti tuttuja lääkäri Palovaaran kanssa. Hyvä, sillä hän just lupautui tikkaamaan sun haavan. Mä haen ompelusetin. Tuo ei minun koske. Pitkällä tikullakaan. Sitten teidän täytyy hakeutua muualle hoitoon. Meillä ei ole resursseja siihen, että potilaat valitsevat lääkärinsä. No kai teillä sentään on resursseja hankkia paikalle oikea lääkäri. Miss keittiö ei mun haavaa ompele. Ymmärrätkö sä, mistä tässä on kyse? Mun piti vaan päästä pois sieltä lukitusta komerosta. Mä vetäisin sen takia tämän takin päälle. Sä et siis ole Palovaara? Enkä mikään muukaan lääkäri. Ymmärrätkö sä, että sä olisit voinut vaarantaa jonkun hengen? Saataisko me nyt vihdoin viimeisen oikein lääkäri paikalle, kun Jarkko tarvii edelleen apua? Ilman muuta. Mä tästä lähenkin. Sinä et mene minnekään. Tää asia selvitetään poliisin kanssa.